No niin, moi vaan. Nyt aloitetaan videoa. Mä olen Oku45. Mun ensimmäinen video mun kanavalla, eli nauttikaa tästä videosta. No niin, nyt ollaan täällä pelaamassa. Nyt pelataan GTA-MCtä. Ja tuota. Mikä mun idea? Ei kun mitä mä se pelaisin. Jo GTA-MCt. Täällä on ihan kaikkea. Mulla on homie vippi. On ihan kaikkea. Mulla on näitä maksullisiakin aseita. Ja sit hubissa on nykyään homialla kautta fly, eli pystyy lentää. Tää vippi, mikä mä olen, niin sillä on lentokomento. Ja tosiaan, mun Minecraft-nikki on Oku45, eli sitten niinku jos näette minut täällä, niin voitte vaikka tulla mun eteen hyppimään, jos tämä en yhtään tykkää. Jos näette minut vaikka tässä GTA-MC:ssä tai jossain Minecraft-serverissä, niin voitte tulla vaan naamaan eteen hyppimään, vaikka mä en tykkää siitä. Mutta onhan se joskus ihan kivaa. Ja mä en sit vaan roota siitä. Tosiaan, jos mä vaikka yritän johonkin peliin joinata, niin ja yritän painaa jotain kylttiä, niin silloin älkää vaan tulko. Koska mä en tykkää. Eli mulla on tämä. Ei oo. Tässä ei ole näköjään kaikki cheat-codit. Mä näytän mitä kaikkea mulla on. Pitää mennä tänne peliin, kato. Eli tässä on Enderstaffi, Jetpack, Flamethrower, Minigun ja Jumperi. Mulla ei muuten varmaan muuta ole. Joten nyt voitais pelata tätä serveriä. Ja nyt mä en näytä näiden luuttipaikkojen koordinaatteja. Eli joka 100. tilaaja, jos vaikka 100 tilaajaa, niin mä näytän hyvän luuttipaikan. Jos 200 tilaajaa vaikka tai liikkejä paljon, niin sit mä näytän näiden luuttipaikkojen hyvän. Ja 300 tilaajan spesiaaliksi kaikki luuttipaikat näytän, jonne mä pääsen. Ja mä näytän miten niihin pääsee. Ja mitkä niiden koordinaatit on. Eli tää on nyt ensimmäinen luuttipaikka. Eli tässä mä en näytä niitä. Sori, mä oon vähän ilkeä vielä. Mutta ei se nyt mitään. No kai mä sit näytän. Eli tossa on koordinaatit. Tossa on koordinaatit esillä. Eli tosta voi katsoa, jos haluaa joku tulla tänne. Mä yleensä oon täällä aika monta päivää peräkkäin on katsonut tän paikan. Ei, homien chestplate, sä et nyt. Mä en halua, että kukaan saa näitä mun kamoja, paitsi ehkä jos joku tappaa, niin sit se saa nää mun kamat. Jos joku tulee vaikka väkivaltaisesti ampuisi hyvällä haulikolla, niin se olisi vähän, en olisi kyllä yhtään yllättynyt, koska aika monella on sellainen. Muuten expapullo ja voitte ehdottaa missä servussa pelaan. Tai sitten niinku laittaa kommentteja, jos mä missasin vaikka jonkun luuttipaikan, jos te tiedättekin tästä servusta jotain. Niin voi pistää kommenttia, jota mä en tiedä. Eli mä tiedän, että tätä on nerfattu. Mä oon niinku ostanut tää jotain kuukausi sitten muistaakseni. Ja tää homievippi on jotain kuukausi sitten ostettu. No en mä muista tarkkaa päivämäärää, mutta kuitenkin viime vuonna. Ja muuten hyvää uutta vuotta. Kun tää tuli aika tässä 11.1.2015 on kuvattu tää video. Eli niinku Mä en nyt keksis mitään puhuttavaa tänne, mut mä oon kova hypisee videoilla. Eli tää mikki. No en mä rupea selittämään siitä vielä. Voisin sanoa jollekin kaverille. Toi Riku Petteri on yksi mun kaveri. Kun mä olin yhden tyypin kun Ilonherra pelailee. Se on sen tyypin servulla admini ja mä sain sen sinne. Niin.
Niin no, voisiko toi nyt lopettaa mulle spämmäämisen? Kiitos. Lopeta jo. Please, lopeta. Ja jos mulle spämmää, niin sit suorat jossain, että mä ignoraan sen ihmisen, joka mulle rupee spämmäämään. Eli se ignore-komento tekee silleen, että mä en kuule sitä ihmistä, joka mulle spämmää tässä chatissa. Niin mä en näe sen, mitä se on kirjoittanut mulle. Mutta ellei se ole ignoraanut mua silleen, niin ja mä kirjoitan jotain chattia, se on ignoraanut mut. Niin silleen, että se ei näe, mitä mä oon kirjoittanut. Eli se on sellainen, että mut näkee, mitä sä oot kirjoittanut. Jos sut on vaikka ignoraattu. Vaikka jos mä olisin ignoraannut niin sen yhden tyypin, vaikka tuon XX-ledin, vaikka se onkin mun kaveri. Niin mut näkee, mitä se kirjoittaa. Paitsi mä en näe, mitä se kirjoittaa, koska mä oon ignoraannut se. Ja jos joku haluu pelaa minun kanssa, niin laittaa kommenttia. Eli niin kuin voi kertoa mulle, jos haluu pelaa. Ja sit kertokaa se Skype nimenne. Niin sit mäkin kerron sen teille. Niin sille, joka sen on lähettänyt, niin mä otan suoraan. Niin mä en kerro sitä mun Skypeä, mutta sit mä lähetän sille kontaktipyynnön. Sit kun se on laittanut. Eli mä otan vieraita, ne on 10 jaksoa. Jos mä otan vaikka jonkun pelikaverin, jos se on mun pelikaveri, niin silloin se on aina näissä videoissa, ellei mä silleen päätä, että se ei ole enää. Riku Petteri, no, ignore Riku Petteri, älä spämmää. Eli se näkee, mitä mä oon kirjoittanut, mut sit mä en näe, mitä se on kirjoittanut. Joo, en mä jaksa ignoraa, kun tyyppiä, kun mä haluun sanoa silleen, mä haluun nähdä, mitä sä kirjoittaa. Ja sama. Vaikka jos eli 3 varautusta mä annan, jos saat spämmäät minuutin, niin se on sitten suoraan ignore. Jos sä spämmäät 3 kertaa, silleen vaikka 3 minuuttia mulle, että tuu Skypeen. Ja mulla ei mitään turhia hälytyksiä Skypeestä, kiitos. Eli mä lähetän kontaktipyynnön, jos haluatte pelaa munkaan. Tai jos haluatte olla mun kaveri, niin sitten pelikaveri silleen. Että ei nähdä toisiamme oikeassa elämässä, vaan Skypeessä voidaan pelata yhdessä ja silleen kivaa. Kaikkea kivaa voi tehdä kavereittenkin kanssa. 8 minuuttia ollaan kuvattu. Eli mä en jaksa tätä koko paikkaa luutata. Pitäähän nyt teillekin näyttää jotain kivaa tässä videolla. Esimerkiksi trollausta on tulossa. Se on nyt ihan kivaa, että sit pystyy laittaa kommentteihin, jos mä tein jotain väärin siinä trollauksessa. Eli jos se ei feilaa silleen, että jätkä tietää, mitä mä trollaan sitä, niin sit se on ihan voi. Niin mä oon yhdessä serverissä varaomistaja. Ja sen nimi on Diamond PvP, eli tulee joskus julkiseksi. Ja sit sen servun owneri toivoo, että ostatte sinne vippejä. Sit mä kun se julkaistaan kunnolla. Niin sitten sinne pääsee minä ja sitten joku toinen kaveri ja sitten niitä, jotka sinne on annettu lupa tulla. Eli siellä on muutama pelaajarankkikin, eli pelaajarankit ovat siellä. Eli silleen. Ja mä voisin bännätä pelaajia sieltä vaan command-blokkien kautta.
koska operaattori ei ihan toiminut, eli siinä ei ole potkimista tai kick-komentoja, eli mä pystyn laittaa sen command blockin ja sit säätää, että mä mukaan bännään sen pelaajan sieltä. Tai sit niinku se on vielä 1.8.1 se servo, eli te olette ihan tervetulleita pelaamaan sinne, kunhan se julkaistaan. Se Diamond PvP, ellei sitä lopeteta. Joku osti Prospectin. Pitää sanoa GG. Tulikohan se pelaa tänne serkuun? En mä uskoisi, että se tulisi. Ei, mä oon sit GTMCs hommia, eli jos ostatte kitin multa tän niinku yhden päivässä tän kitin multa, niin maksatte sen verran, mitä sit tulee, eli tonni maksaa tää kitti. Yhtä arvokas kuin tonni mun mielestä. Tai sitten joka kitistä, minkä mulla on. Eli en anna tätä vippiä, vaan siitä, mitä kamaa siitä tulee, niin annan. Mutta paitsi rahat, mutta aseen annan. Jos haluatte joku ostaa, no itse asiassa sen tee, niin sit mä voin tehdä tutorialin joskus, kun mä oon hakenut PaySafe-cardin. Niin mä neuvon, miten voi ostaa tänne jotain, mutta mä en näytä sitä mun PaySafe-cardin koodia siinä. Eli mä kerron vaan, mitä siinä pitää tehdä esimerkiksi. Tai vaan kerron, mitä siinä pitää tehdä, näytän. Mut sit mä en sitä PaySafe-cardin koodia laita. Ei sit paljonkaan tuo Chainsaw oikeesti euroina maksais. Laittakaa kommentteihin, se taitaa olla jotain 10. Seuraava PaySafe-cardin, minkä mä hoen, niin sit mä ostan sillä Chainsawin, koska se on tosi hauskaa se. Mä voin tehdä asetutorialeja ja muuta silleen, että mä näytän, mitä niillä voi tehdä. Esimerkiksi katana voi vaan huitoa ja sen pystyy dropata. Silti ihan droppinäppäimestä, mutta silleen nyt ollaan kuvattu aika paljon tänä päivänä, eli seuraava video ehkä huomenna. En lupaa vielä mitään siinä asiassa. Mutta hei, tää on meidän ensimmäinen video ja sopivasti tuleekin yö, eli toivottavasti sitten nautitte tästä videosta. Mä ainakin toivoisin, jos te nauttisitte, mutta ei ole pakko tykätä tai tilata kanavaa, mutta olisi se ihan mukavaa. Ja jos mä teen kiviavain, niin sä voit osallistua siihen, että niinku voi tilata kanavan silloinkin, eli tilaa kanavan, tykkää videosta ja kommentoi, eli silleen osallistutaan mun kiveavaihin. Mutta nyt ei ole mitään kiveavailuja, mutta itse asiassa mä tein kiveavailu M16 loppuu 30.9.2015. Eli osallistukaa vaan. Mä toivon ainakin, että te osallistutte. Se olisi ihan mahtavaa, eli niinku sit mä näen, että ootte sitä tilannut mun kanavan, eli niinku mä kyllä huomaan, jos te ootte osallistunut kiveavailuun siinä, että mä katon sit huomenna sen niinku miten. Eli tän kuukauden lopussa, eli 2015 tammikuun lopussa, 30. päivä tammikuuta 2015 on loppuu tää kiveavailu, eli M16. Ja sit mä niinku otan siihen yhteyttä, eli tää serverin IP tulee tohon deskiin. Ja jos haluatte osallistua, niin tulkaa heti sinä päivänä tänne pelaamaan kello 13.00, jos pääsen. Tai joskin myöhemmin, hei me saatiin video loppu Zombie Head. Eli kiitos kuin katoitte. Toivottavasti tekin nautitte. Mä nautin tän teosta ihan sairaasti. Koska tää on mun ensimmäinen video ja mä nautin tästä, vaikka nyt onkin tuollainen nuoli nenässä. Vai oli äsken päässä ihan sama. Mä nyt ainakin nautin tämän teosta, eli se olisi nyt moi moi, moi.